rystykämmen välillä viemässä rystyllä, mutta yleensä tuo rystykämmen on ollut varsin toimiva. Rystykämmen rystyy ja pallo maaliin. Mikko Kailiala iskee TPS tasoihin ja tällä kertaa tämä versio ja on kyllä äärimmäisen varma rangaistus. Salo kantaa sitä vastuuta, mitä tänään käsivarassa oleva kapteenin hihanaho edellyttää Salolle. Eskola vastaana Santtu Strandberg. Iskola kämmenelle ja tyylikkäästi pallo puikoista sisään. Se oli kylmäpäinen ratkaisu, se oli todella hieno ratkaisu. Kyllä todella tyly rangaistuslaukauksen. Siinä meinasi jo sanoa, että Lankinen on tuttu näistä neulomisista, mutta tällä kertaa tämä oli... Kauniisti pallo rystyltä yläkulmaan. Siinä ei Lallukalle mahdollista. Jotakin tuon kaltaista muistelisin nähneeni tällä kaudella.
lähelle siinä sivulla ajautuu, mutta eipä haittaa, mutta mehän saa silti kentän pintaan ne miettiä. Eipä se ottaa 1-0 ja Kinnunen valtti. Kinnunen kääntää komeasti Rystyltä pallon maali kattoon TPS:lle 2-0 tuon onnistumisen myötä. Aholta likaiset beivit ja... Annetaan mennä. Tietenkin tulee täältä Strandbergista katsottuna oikean kautta. Rysty Kämmen ja Teemu Kantanen. Tuleeko tästä sitten hattu täyteen, juossa vastaan Kaltiainen. Kämmeneltä pallo sinne aivan yläkulmaan ja peli on 6-1. Sami Johanssonin vire on täysin hävytön ja viimeistelytaito luokkaa maailma. Sami Niskasen vuoro ja katsotaan, mitä Sami Niskanen tästä taiteilee. Komea on Niskasen ratkaisun putkeen kautta sisään Rysty Kämmen. Melko kaukaa lähtee laukaus ja 40 taukoa.